Ruukki-vesikatemalliston uusin Helmi Classic on selkeydessään kaunis ja ajaton vesikate. Ruukki-kuljetuspalvelu varmistaa, että saat kattopaketin kaikki osat sovittuun aikaan paikan päälle toimitettuna. Ruukki Classicin tunnistaa sen suoralinjaisista ja harmonisista muodoista. Edistyksellisen kiinnitystekniikkansa ansiosta Classic on nopea ja helppo itsekin asentaa ilman erikoistyökaluja. Kun oma aika ei riitä ja haluat varmistaa, että katto on oikein asennettu, Ruukki-asennuspalvelu on luotettava ja helppo ratkaisu. Saat ammattitaidolla yksityiskohtia myöten viimeistellyn vesikaton. Katon asentaminen käy ammattilaisilta nopeasti ja luotettavasti. Asennuksella on luonnollisesti myös takuu. Jokaisen katelevyn alle asennetaan äänieristysnauha. Näin katto on hiljainen myös tuulella ja sateella. Teräskatto on helppohoitoinen. Lumi ja roskat eivät pysy teräskaton pinnalla. Materiaalin keveyden ansiosta teräskatto ei rasita painollaan talon runkorakenteita. Ruukki Classicissa yhdistyvät ajaton arkkitehtuuri, selkeys ja kestävyys. Ruukki Classicin harmoninen muoto antaa tilaa myös talon kokonaisarkkitehtuurille. Se istuu kauniisti niin modernin pientalon kuin perinteisen maalaiskartanonkin arkkitehtuuriin. Sitä valmistetaan myös kuparisena. Katon valintaan kannattaa kiinnittää huomiota, sillä vesikate on perustusten ohella tärkein tae sille, että talosi pysyy kunnossa ja sen arvo säilyy. Saman vuorokauden aikana sääolosuhteet voivat vaihdella suurestikin. Katon tulee kestää kaikki rasitukset väsymättä vuodesta toiseen. Classic-katto on täydellinen järjestelmä, josta katelevyjen lisäksi löydät yhteensopivat listat, läpiviennit, kattoturvatuotteet ja sadevesijärjestelmät.